Oh, God, if I'm to hear me out.
Missä meidän upea Petriin. Oh. Ja nämä muut maan mainiot muusikot tällä lavalla ovat. Niilo soittaa busukia. Täällä. Puhutaanko Tommi taas niistä sun pienistä vehkeistä? Ei mennä siihen nyt. Hän on Tommi, hän soittaa meidän rumpuja ja kaiken näköisiä kilkutimia. Mies on Mikko ja hän soittaa bassoa mielekästi. Ja ihana prinsessa tässä vieressä, niin hän on Hanna. Hän soittaa viulua. Upea. Ja ystävät, minun nimeni on Salla. Ja sitten meidän bändin 7. jäsen. Hän ei ole tällä lavalla kanssamme. Ja kuulkaa, se on hyvä juttu se. Koska hän on yleensä täällä silloin, kun jotain menee pieneen. Hän on meidän miksaaja Pauli. Ja sitten kuulkaas, yleisössähän ootte te.